Halleluja. Tämä on Kultteja, minä olen J.P. Kulttiin, sinä olet. Tiina Raivaara. Ja meillä on vieraana Outi Mäkinen. Ja nyt Tammi on meidän hiilostuspeikissä. Kerropas meille, mikä on Tammen kustannuspoliittinen linja hallituskaudella 2015-2019? No se on varmaan aika sama linja kuin meillä on ollut yleensäkin, eli tehdään mahdollisimman hyviä kirjoja, joita ihmiset haluaa lukea. Mutta onko teillä jotain semmoista, että jos nyt menisit teidän nettisivulle ja katsoisin, onko siellä nyt jotain semmoista, että älä lähetä meille tämmöisiä käsikirjoituksia vai onko ihan laidasta laitaan, että mikä tahansa kirjallisuus menee? Puhutaanko me nyt kotimaisesta kirjallisuudesta? Kotimaista, meitä ei pelkästään. Me ei niin. Meitä ei niin, joo, eikö siis tavallaan, siis vaan koska Tammen linjahan voimakkaasti kuuluu myös käännetty kaunokirjallisuus ja asiaproosa, mutta siis jos puhutaan kotimaisesta kirjallisuudesta, niin meidän linja on moninainen ja me toivotaan kaikenlaisia käsikirjoituksia. Eli ei haluta sulkea pois oikeastaan minkäänlaisia käsikirjoituksia. Lähinnä toivotaan, että käsikirjoitukset on työstetty jo johonkin mittaansa ennen kuin niitä lähetetään. Et ei haluta pelkkiä synopsiksia ja pelkkiä ideoita, koska halutaan nähdä myös, miten mahdollinen tuleva kirjailija osaa kirjoittaa. Kuinka paljon teille tulee käsikirjoituksia ihan uusilta kirjoittajilta vuodessa? Ja kuinka paljon teillä ylipäätään tulee esikoisia? Käsikirjoituksia tulee suurin piirtein 1000 kunta. On vuosi, jolloin on tullut vähän vähemmän ja nyt näyttää siltä, että varmaan mennään vähän ylikin. Okei. Ja toisesta kustantamasta kuultiin juuri, että nyt on tullut tosi paljon. Okei. No sama ilmeisesti on sit liikkeellä. Ja tänä vuonna meiltä ilmestyy 4 esikoista. Kuulostaa vähältä, mutta tiedän, että se on paljon. Se on paljon ja suhteutettuna siihen, että meiltä ilmestyy tänä vuonna 23 kotimaisen kaunokirjallisuuden uutuutta, niin 4 siitä on aika paljon. On se 20%. Niin. Noin. Nyt on se aika lähellä. Kuinka paljon merkitsee se, että millä tavalla, kun teille lähettää käsikirjoituksen, niin miten kirjoittaa vaikka esittelee itsensä? Kuinka paljon sillä kirjoittajan persoonalla on tavallaan merkitystä? Nykyään aika paljon puhutaan tämmöisestä, että julkisuus on semmoista niin kuin henkilöityneempää ja eri aloilta kuuluu, että vaikka politiikassa jotenkin persoonat rupeaa merkitsemään enemmän. Onko kirjallisuudesta tällaista ja voiko kirjan julkaisemista haaveileva jotenkin tyrkyttää itseensä sillä tavalla, että se jotenkin no joo, siis kyllä mä ymmärrän, kuvittelen ymmärtäväni, mitä itse asiassa haluat kysyä. Ja siis mikä se on, mitä haluan? siis totta kai sillä on merkitystä, miten ikään kuin paketoi sen viestinsä. Eli musta voisi hyvin verrata siihen, että jos meillä tulee vaikka kesätyöhakemuksia, niin sieltä aika nopeasti erottuu tietyt henkilöt. Mutta mehän ei olla hakemassa henkilöä, vaan me ollaan hakemassa käsikirjoituksia. Eli olkoon se saate minkälainen tahansa, niin kyllä se teksti sitten viime kädessä kuitenkin on se, jonka perusteella se valikoituu mahdolliseen julkaisuohjelmaan. Että hyvällä saatteellakaan ei voi jotenkin varmistaa sitä, että se vaikka nopeasti luettaisi se käsikirjoitus tai... No meillä on periaate, että me käsitellään kaikki käsikirjoitukset saapumisjärjestyksessä. Kirjataan ne ja käsitellään ne siinä järjestyksessä. Esimerkiksi jos sattuisi käymään niin, että meille tulee käsikirjoitus jonkun suosittelijan kautta, niin kyllä me silloin ehkä nopeutetaan prosessia ja katsotaan nopeammin. On tavallaan keinoja päästä niin kuin ylemmäs siinä jonossa, mutta mitä ne on, niin siihen ei ole mitään kaavaa. Joo. Fiiliksen mukaan joku vaan sitten tuntuu niin kiinnostavalta. Joo. Mikä on niin kuin semmoinen käsittelyaika, että jos nyt ihan tavallinen tallaa ja laittaa, niin voiko 6 kuukauden kuluttua jo odottaa, että sitten tulee... Saako sitten hermostua jo? Niin, saako hermostua, jos ei kuulu. Voiko sitten ne olettaa se, minkä kaikki kirjailijat olettaa, että he ovat hukanneet käsikirjoitusta? No me kyllä hukataan tosi vähän, koska ne aika monet tulee nykyään sähköpostilla ja ne automaattisesti ikään kuin menee meillä sinne, kirjautuvat ja sitten kaikki ne, mitkä tulee postilla, niin ne kirjataan, eli enpä nyt muista, koska olisi hukattu käsikirjoitus.
me luvataan vastaus 6 kuukauden sisällä ja oikeastaan ollaan nyt oltu aika hyvässä vauhdissa ja otettu vähän uutta systeemiä ja pystytty antamaan vastauksia vähän nopeamminkin. Mutta ei pystytä lupaamaan, et ei voida kirjoittaa, että kaikki saavat vastauksen 3 kuukaudessa. Niin, niin ei tietenkään, joo. Onko jotain käsikirjoituksia, mitä te toivoisitte enemmän? Tai vaikka sun mielestä jotenkin suomalainen kirjallisuus kaipaisi, mutta mitä liian vähän tehdään? Tai mitä kannattaisi tehdä, mikä tavallaan myisi ja pelastaisi suomalaisen niin kirjallisuuden? Niin, hyvä kysymys, koska sillekään ei oikeastaan ole mitään kaavaa. Mut kyllä me siis tykätään itse asiassa esimerkiksi semmoisista teksteistä, jotka sisältää huumoria. Niitä ei ole liikaa. No ei varmaan. Se on ollut ehkä meille semmoinen viime aikojen jopa vähän niin kuin etsinnän kohde. Tekstiä, jossa on älykästä huumoria, ei päälle liimattua. Niin, iloiset kirjat, niin sanotut iloiset kirjat, hyvän mielen kirjat. Joo. Ahdistaa niin, tämmöinen vaatimus. Niin, Tiina, miten tämä niin niin suhteutuu tähän? Ei se sulje pois niitä muitakaan, mutta siis, tavallaan näinä aikoina niin tiedetään, että ihmisiä saattaisi ilahduttaa lukea semmoista kirjaa, joka toisi hyvän mielen monella tasolla. Arta Paaselina pitäisi joku niin, uusi Arta niin Paaselina. Joo, se voisi olla ihan uusi Arta tarvittaisuus, mutta sehän on tietysti tuon ymmärtää hyvin, että aina jos on, ihmisillä on raskaita aikoja, niin sit se ei enää sitä kirjasta halua niin lisätä sitä ahdistusta. Niin. Se haluaa niin lukea semmoisen, että okei, tämä päättyy hyvin. Iloiset loput. Niin. Onnelliset loput. Niin, olisiko se ihan kiva. Mutta jos siinä heijastuu sitten se, että kun on huonot ajat ja synkät ajat, niin sitten ihmiset kirjoittaa sellaista. Tämä varmaan se on. Sitten kirjoitetaan, mikä on mielessä. Niin, en mä tiedä, pystyykö sellaista trendiä vetämään mistään. Suomalaiset on aina kirjoittanut siitä, mikä on ollut huonosti. Joo. Onko maailmalla mitään sellaisia trendejä, joista sä toivoisit, että tulisi Suomeen tai jota olisit vaikka itse aktiivisesti jotenkin tuomassa Suomeen? No, itse asiassa kyllä, mutta se ei ole korkeakirjallisuutta, se on viihdettä. Ei me puhuta nyt pelkästään korkeakirjallisuudesta. Niin mä luulin, että puhuttiin kotimaisesta kirjallisuudesta, mutta sitten se on aina korkeata. Ei, kaikki esimerkit käy. Joo, ei, siis ulkomailta ollaan tuomassa. Itse asiassa Lontoosta ostettiin yksi Lontoon kirjamessujen kovin puheenaihe, erottinen trilleritrilogia, josta tulee leffa, joka myytiin kovalla rahalla moneen paikkaan. Sitä ei ole itse asiassa vielä julkistettu missään, mutta tällainen tässä tapahtuu. Tässä se julkistus. Kyllä, juuri näin. Joo. Joo, mutta kun se on aina kirjamessu, siis nousee aina jotkut nimekkeet sellaisiksi, että niistä kuhistaan ja niistä ikään kuin kiinnostutaan maailmanlaajuisesti nopeasti enemmän, niin tämä oli yksi sellainen. Joo. No toivotko, että teille tulisi nyt erottisia trillereitä? Kotimaisia vai? Kotimaisia. Joo, no ei, minun sitä vastaa mitään, jos ne on hyviä. Joo, miksei? Nyt sitten vaan kirjoittamaan. Niin, kirjoittamaan erottisia trillereitä. Mutta miten se muuten oikeastaan toivottavasti käytti tuolla messuilla? Mikä se on se, mikä se aiheuttaa sen kohinan? Koska ettehän te tiedä siitä kirjasta tai siitä ylipäänsä mistään mitään. Sehän täytyy olla joku A4 ja joku sanoa, että tämä on tosi hyvä juttu ja teidän täytyy sitten vaan uskoa se. Tai kaikkien, ketkä siellä on ostamassa. Joo, tuosta sattuu olemaan käsikirjoitus. Meillä oli lukija, joka nopeasti sitten luki. Että pystyi lukemaan. No, kyllä, niin, joo, se on ihan yllättävä. Ne. Ja voiko tämmöisen kohun ja puheen nostattaa semmoisen ympärille, joka oikeasti on aika huono? Koska nyt paljastan, mä en tykännyt ollenkaan tästä Varistyttä kirjasta, luin vaan ekan osan, sehän on trilogia. Ja jotenkin mietin kauheasti sitä, että miten on saatu semmoinen kauhean noste syntymään semmoisen kirjan. Joo, mä en ole lukenut kauhean vaatelias lukija kuitenkaan, että kyllä muun menee kaikki viihdekin, mutta se oli muista vaan kehnosta kirjoittu, anteeksi. Joo, no se sai, niin jyrkkää kritiikkiä ainakin sosiaalisessa mediassa, että en aiokaan lukea sitä. Okay. Mutta että se kauhean noste siihen oli kuitenkin saatu ja semmoinen niin kuin puhe ja hienot kannet, hyvin markkinoitu. Kyllä se tietysti siis auttaa, mutta viime kädessähän sit lukijoiden kommentit ratkaisee. Hei, meidän kanavanot on kypsiä. Minä kiitän. Kiitos.